tervetuloa Helsingin lyhytelokuvafestivaalin palkintojakotilaisuuteen. Minä olen Elina Rislakki, elokuvafestivaalin johtaja. Ja tiistaina, kun olin avaamassa tällä festivaalia, niin minulla iski hirvittävä jännitys. Ja nyt oikeastaan on suht rento olo, koska tuntuu, että festivaalit on mennyt hirveän hyvin. Me ollaan saatu aika paljon näkyvyyttä mediassa. Mehän muutettiin meidän yleisilmettä rohkeasti viime vuonna. Ja nyt on sellainen tunne, että se on oikeastaan tänä vuonna toiminut. Kettuelokuvapalkinto on saanut paljon huomioon ja muunkinlaista mediakontaktointia on tullut paljon. Ja sitten sellaisia tärkeitä asioita, niin me ollaan saatu hyvin paljon palautetta siitä, että tänä vuonna elokuvien taso on ollut erittäin hyvä. Meillä on ohjelma laajentunut paljon ja myöskin näistä kilpailusarjoista on tullut paljon positiivista palautetta. Ja siihen liittyen mä tietenkin haluan kiittää Elokuvakontaktin henkilökuntaa, koska ilman heitä tätä ei voisi ikinä tapahtua, ja samoin Elokuvakontaktin hallitusta. Annetaanko aplodit? Mä haluan kiittää erityisesti Sonja Löfströmiä, joka on meidän tuottaja ja tiedottaja. Kiitos Sonja. Ja sitten meillä on ollut mukana hurja joukko vapaaehtoisia ja harjoittelijoita, kuten tässä vieressä seisova Soili. Ja sitten tänä vuonna tuomaristo on ollut aivan loistava. Teidän kanssa työskentely on ollut mahtavaa. Te olette olleet hyvin intensiivisiä, ottaneet asianne vakavasti. Ja täytyy vaan pyrkiä ylittämään tai päästä samaan ensi vuonna. Ja tietenkin haluan kiittää elokuvan tekijöitä ja yleisöä. Nyt on sitten marssijärjestys sellainen, että jaetaan nämä palkinnot. Tuomarit tulevat lavalle, pyydetään voittaja lavalle. Sitten jos meillä on aikaa, niin pidetään lopussa keskustelutilaisuus. Ja sitten sen jälkeen kello 8 teidän täytyy tehdä hyvin vaikea valinta. Haluatteko te lasillisen kuohuviinia vai haluatteko katsoa voittajaelokuvat? Saatte itse päättää. Mutta joka tapauksessa ilta jatkuu Dubronikin puolella. Meillä on siellä Dei Meri, Aka Maria Veitola ja Valkyrians bändi. Jatketaan siellä sitten. Kiitoksia. Ja annetaanko vielä myöskin aplodit meidän upealle Elinalle, festivaalijohtajalle. Kiitos Elina tämän vuoden panoksesta. Eli, tervetuloa minunkin puolestani. Tämän vuoden festivaali on ollut hyvin koskettava ja täällä on tunteita koettu ainakin juontajan puolella yleisössä paljonkin. Lähdetään palkitsemaan ensimmäisenä animaatioelokuvaa ja pyytäisin paikalle sarjan tuomarit Heikki Paakkasen, olkaa hyvä, ja Maria Palvamäen, aplodien saattelemalla saa ihan rohkeasti jatkaa kapittelissa, ja tuomariston kuuluu myös Toi Huusonen, joka tänään ei ole paikalle päässyt. Olkaapa hyvä tuomarit. Kiitoksia. Kehuttu ja ylistetty ja ahkeraksi mainittu animaatioelokuva Jury on päättänyt toimia näin. Muutamin sanoin luonnehdin tätä perusteitamme, ja se on helppoa, koska meitä on ohjeistettu. Se ei ole vaikuttanut millään tavalla jakoperusteisiin, mutta festivaalin palkintojen jakoperusteissa opastetaan tuomaristoa seuraavasti. Palkituissa elokuvissa tulee olla sekä päätä että häntää ja tekijänsä kädenjäljet. Vaikka animaatioiden tekninen taso oli korkea ja toteutustekniikoiden kirjo laaja, tuomariston oli helppo valita 12 elokuvan joukosta palkitut. Ja tämä pieni asia unohtui, nimittäin palkinnon jakaja. Saisinko paikalle Avekin Juha Samolan myöskin aplodien saattelua pahoittelut, meidän vallan unohtua. Eli Avek myöntää palkintolle elokuvaalle matkan eurooppalaiselle elokuvafestivaalille. Tervetuloa. Eli 12 elokuvan joukosta meidän oli helppo valita voittajat.
Halusimme nähdä jotain rehellistä, koskettavaa jo loppuun asti vietyä. Elokuvia, joissa sisältö ja muoto kohtaavat. Molemmat palkitut elokuvat jäävät hiertämään. Kaunis kiitos tekijöille. Luovutan mikrofonin nyt Jyry-kollegalleni. Kiitos. Eli nyt jaamme kunniamaininnan ja perustelumme tulee tässä. Syväluotaava kasvukertomus, jolle nukkeanimaation tekniikka antaa omalaatuista ja hellyttävää uskottavuutta. Tarina soljuu nautittavasti aina palkitsevaan loppuratkaisuun asti. Ja palkinnon saa elokuva Yli ja ympäri. Ohjaus Tapani Tolonen, Kari Tieskeä ja Elina Kylmänen. Ja valitettavasti kukaan näistä tekijöistä ei ole paikalla, mutta silti kovasti onnea. Sitten. Heille kuuluvat kukat, kunniakirjat ja selvä raha löytää kyllä tekijänsä. Jyry päätyi valitsemaan parhaaksi animaatioksi elokuvan, jota luonnehdimme näin. Niukoilla visuaalisilla elementeillä ja jopa rujolla kuvallisella ilmeellä tekijä kertoo yleispätevästi ja pysähdyttävästi. Elokuvan metafora on suuri ja muoto eheä. Äänimaailma tukee teosta hallitusti. Paras animaatio on Hänen tilanne. Ohjaus Jenni Rähkonen. Onneksi olkoon elokuvan tekijälle erittäin paljon voitosta. Ja saa taputtaa. Tähän ei saa taputtaa ihan niin paljon, kun vaan siellä sieltä meidät jaksaa. Ja sitten tuolta kukkien kautta, eli onnittelen vielä voittajalle ja myöskin kiitoksia meidän tuomaristolle suuresta tekemästäni työstä. Ja palkintojakaan tarvitaan taas pian, mutta käykää ihmeessä hetken leputtamassa ja ottakaa kukat matkaan. Kiitos teille! Seuraavaksi palkitsemme kokeellisen elokuvan sarjan. Ja siitä meille tulee hieman kertomaan sarjan tuomari Salla Tykkä. Aplodi, olkaa hyvä. Eli hän on siis, kuten mä kuvailin täällä, liikkuvan kuvan ja valokuvan tulkki. Kertoisitko hieman lisää tästä sarjasta? Kiitoksia. Ensiksi vähän yleistä luonnehdintaa tästä sarjasta. Eli kokeellisten elokuvien sarja oli tänä vuonna tietenkin korkeatasoinen, mutta myös monipuolinen ja värikäs. Elokuvia katsoessa en oikeastaan ajatellut niiden olevan erityisesti kokeellisia elokuvia, vaan kasvavan liikkuvan kuvan monisyisestä historiasta muodostaen katkeamattoman jatkumon. Sarjan elokuvat onnistuivat vangitsemaan katsojan äänen ja kuvan avulla mitä erikoisempiin tilanteisiin, hetkiin ja ajatuksiin. Kysymys, joka jää, on, mitä kokeellinen elokuva nykypäivänä oikeastaan tarkoittaa. Onko kokeellinen elokuva yksilöllisyyttä, uusia ja innovatiivisia ratkaisuja ja perinteiden haastamista? Tämä sopii mielestäni kaikkeen hyvään taiteeseen. Kokeellisuus lienee sen lisäksi jotakin määrittelemätöntä, jotakin, mitä emme lakkaa etsimästä. Ja jälleen kerran unohdin pyytää palkinnon jakajan tälle sarjalle. Olen niin onnessani ihanista elokuvista, että palkinnot meinaa unohtua. Saisinko lavalle Artturi Mutasen, P. Mutasen elokuva Konepailta myöntämään 1 000 € arvoisen palkinnon. Eli aloitetaan myös kunniamaininnasta. Sen saa tässä kokeellisten elokuvien sarjassa teos, joka rullaa ajassa ja tilassa säntillisesti. Sini Pelkin Embarkation antaa katsojan nousta kameran kyytiin tarkastelemaan yhtä hetkeä, yhtä tilaa ja lukemattomia mahdollisuuksia.
Tervetuloa. Eli oli jo kuvaaja paikalla, onko meillä Sini vai Anu siellä? Anu, eli Sini ei päässyt paikalle. Tässä on siis kuvaaja. Ai, Sini pääsi paikalle. No sitten Anu Keräselle vaan hirmuisen paljon kiitoksia hienosta kuvauksesta. Ja onneksi olkoon. Ja sitten paras kokeellinen elokuva. Luonnehtisin elokuvaa näin. Voittaja-elokuva pitää vallassaan koko katsomiskokemuksen ajan ja saa ajatukset virtaamaan tai pikemminkin kuplimaan. Olemme Pariisissa, missä ohjaaja-tekijä Hanna Saarikoski viettää 4 päivää silmät kiinni pitäen. Dokumentaarinen taltiointi on herkkä. Teos herättää välittömiä kysymyksiä siitä, kuka katsoo, kuinka katsomme ja mitä oikeastaan näemme. Tekijä istuu kahvilassa koleassa ulkoilmassa, lämmin valo leikkii hänen poskellaan. Katsoja huomaa tuntevansa saman valon, lämmön. On astuttu elokuvan aikaan. Voiko enempää vaatia? Kiitoksia Salva Tykkä, aivan loistava luonnehdinta. Anteeksi, mä nappasin tän sulta varmaan, että tulisiko Hanna Saarikoski lavalle, mutta jos hän oli paikalla, niin olisiko Maija Blofield sitten saatavilla? Aplodeja taiteilija Maija Blofieldille. Ja hän on myöskin tämän koko sarjan kuraattori, eli tulee tänne lavalle vaan hieman kasvojakin näyttämään. Kiitoksia myös sinulle suuresta työstä, mitä olet tehnyt. Tämä on hyvin jännittävää tämä palkintojen jako, mutta kaikille nyt palkintoja kukkasia riittää. Kiitoksia tuomareille ja Muotosen elokuvakonepajalle myöskin. Sitten siirrytään dokumenttielokuvaan. Ja pyytäisinkin siis paikalle tuomarimme Reetta Aallon, elokuvan tekijän monella saralla. Saisiko lavalle? Aplodeja Reetalle ja samoin myöskin pyytäisin lavalle Antti Seppäsen, ohjaaja, leikkaaja, kuvaaja, tuottaja, kaikenlaista. Tänne palkitsemaan vaan tämän vuoden dokumenttivoittajia. Olkaa hyvä. Rakkaat palkinnonjakajat, antakaa anteeksi tämä. Tulisiko myöskin lavalle Setin hallituksen jäsen Maria Haipus jakamaan Suomen elokuva- ja videotyöntekijän liiton Setin palkinnon?